No niin, me ollaan nyt saavuttu polttaan tätä vitun paskatietokonetta. Täällä on tää meidän uhrinlahja. Mitään ei mennyt rikki onneksi. Meillä on vesinäppäimistä. Tää on tärkeä tanka, kattokaa tämmönen. Tää on vittu paras näppäimistö ikinä. Mä huomasin, että nämä USB-portit täällä on tosi hyvässä kunnossa. Ja ne on jostain syystä ollut liimattuna. En tiedä, mikä vitun patentti tossa on ollut. Sitten tää pitää hyvää ääntä, kuten kuulette. Ja se korjataan näin. Tää on nyt Datanovi-vinkki. Täysi hiljaisuus. Siellä on joku paska Pentium. Sitten meillä on GT420. Tää on helvetin kaunis. Mä periaatteessa haluaisin säästää tän, mutta se on nyt valitettavasti uhrattava. Me yritetään pelaa GTA-vitosta. Musta tuntuu, että me ei pelata GTA-vitosta. Ei se edes tee mitään. No mut kokeilepa heittää se vielä uudestaan. Ehkä se vaan niinku vähän silleen teeks trollaa. Onlineen nyt ei kannata edes yrittää, edes harkita. Ei tää oo edes netissä kiinni. No, ehkä me yritetään pelaa CS:ää. Tää on enemmän ehkä tän tietokoneen juttu. Musta tuntuu siltä. 60 FPS, holy ain't shit. Ain't no way. Ain't no way. We gaming. Tosiaan, nyt me aiotaan vähän korjaa tätä tietokonetta tällä komedisen suurella avaimella. Mä oon vituttanut tää tosi pahasti. Se ei oikein toiminut Se rupes pitää ääntä, kun mä tein to. Sitten tosiaan, että YouTube ei vie meiltä mainoksia, niin meidän pitää laittaa tosi komedisen paljon niinku turvavarusteita ja me hoidetaan tää tosi turvallisesti ja kaikille tiedoksi tää on nyt suljettu alue ja meillä on Heikin faijalta lupa polttaa tossa pihalla tää tietokone. Meillä on täällä ainakin tää on ainakin helvetin tärkeä. Vai pitäisikö pistää vitu hitsaus? No Heikillä on jo hitsausmaski. Otetaan täältä kunnon patalaput kanssa. Päällä ei oo niinku, me ei pelleillä täällä niinku turvallisuuden kanssa. Pistetään vielä turvalasit tänne alle. Ei sitten varmasti mene mitään silmiä. Pitää heittää semmonen kasvavaa maski, semmonen tees niinku. Semmonen korona-aivastusmaski. Joo, sit heitä kypärällä päähän tai muuten sun saattaa osua joku esim. Niinku. Kato, mä voin demonstroida kuin tärkeä se on. Miettikää kuin paljon tää sattuu, siis se ei ole kypärää päästä. Ei. Mitä se teki? What happened? No niin. Siis tää äijä B-hoppaa tolle. Älä sitä näyttöä pasko Heikki, se on sun pojan näyttöä. Tälleen. Älä pasko sitä hiiltä myös. No niin, sit käydään hakemassa vielä lisää todella tärkeitä turvavarusteita ja niinku ihan tämmönen vaan varotoimenpideet. Niinku jos joku nyt sattuu syttyä vielä enemmän, niin meillä on sit niinku vielä vettä siinä vieressä. Joo, ja siis koskaan ei voi olla liikaa niinku varotoimenpiteitä. Et me otetaan näiden lisäksi vielä niinku, me soitetaan palokunnalle esi-ilmoitus tästä, että me tullaan polttamaan yksi tietokone ja ne ei voi tehdä asialle mitään. Juu, tänne ilmestyi palokunta. Laatuvehkeitä. Se kyllä pitää tommosta ihan ihme hurinaa ja suminaa. Toi on kyllä. Sammukse. Ei sammunut, se toimii se vieläkin. Yllättävän niin kuin helposti. Koska CS toimii vielä. CS toimii. Ei toimi. Ei muuten toimi enää. Ei vittu, mitä kävi? Oh shit. Mut se lataa vieläkin. Katsotaan, lähtisikö se siitä vielä. Nyt sitä voi periaatteessa hakata vasaralla, jos huvittaa. Joo. Se toimii ja vieläkin. Tuu siikaan, siinä palaa toi vitun näytöohjain tolle. Holy shit! Se syttyy. Oh shit! 420 palaa! 420 vitun GTS vai GX se syttyy liekkeen. GT, se on pelkkä GT, kun se on niin paska. Huuu, jipii! Mä otan tän näytön tästä itse, tai tän hiiren mä otan, mut kaikki muu saa palaa. Ei, toimii se. Toimii vielä. Olkoon. Ei! Mikä? No toisaalta se näytön ohjain on tulessa. Joo, nyt se sanoo no signal.
se näytön ohjain on tulessa, niin se saattaa liittyä asiaan jotenkin. Vieläkin tuuletin pyörii. Pamautanko kovalevyy? Virtalähteisen en kyllä uskalla pamauttaa. Onnee vaan tuulettimille, saatana. Musta tuntuu, että se pitää räjäyttää nyt. Kyllä. Lyö sitä sillä koomisen isolla meisselillä. Koomisen iso meisseli? Niin. Ootas, mennään settiin koomisen iso meisseli. Niin meinaat sä tätä? Ja... Joo, mä meinaan tota. No, tätä voi silleen pyörittää silleen. Ui saatana, vittu mun sormi kyllä lipee ihan yhtä. Saatana, vittu! No, onko se aika räjäyttää se? Ja tän videon on sponsoroinut Jusun tarrakauppa. Käykää tilaamassa meikäläisen näitä siistejä tarroja jusunballsit.com. Ne tälleen hohtaa, oikein hienoja glitteritarroja. Tosiaan meikäläinen sit postittaa ne teille ja voitte nauraa mun käsialalle siinä osoitteessa. Ja täällä on tosiaan kaikki tuliturvallisuus tosi kunnossa ja on vieläkin vittu naamamaski päällä. Niinku kaikki mahdolliset koulutukset ja kaikki tieks sydämit silleen. Jep. Ei niin. Ollaan koulutettuja ammattilaisia. Jep. Älä tee tätä kotona. Unohtu mainotta saiemmin. Tos mainita tos. Älä niinku tee himas tälleen. Tee mä esim. Silleen. Poltin sen lintutornin, niin mä kyllä tiedän näistä hommista. Kyllä se niinku ainakin sytty. Vautsi! Kato, siinä on tollain vitun... Tommonen vittu. Lepää rauhassa. Oliko se GTX 420? Ei, se oli pelkkä GT. Pelkkä GT. Kato, se ei päässyt edes sinne X:ään asti. Aa, se oli pelkkä GT, kun se oli niin paska. Olisiko ollut suoraan pelkkä vitun 420? No jep. Mut se oli kato Growtopia 420. Hui saatana! 420. Hui saatana! Nyt se pamahti. Nyt se pamahti. Mistä tää oli tää jäbä? Se ei kyllä varmaan ole tossa tietokoneessa, musta tuntuu, että joku muu on tiputtanut sen tohon lattialle. Onpa mennä härski kappale. Eiks tää näytä laakerin, tiiäks, siltä ulkokuorelta vähän? Mut siinä on muovia, tiiäks, toi sisäosa. Totta, totta. Onpa jännä. Jätetään se tänne. Joku kommenteis tietää, mikä toi jo. Saa nähdä vielä, onks se niinku, koska sehän voi olla, että se on vaan niinku jo niin räjähtänyt. Se kyllä kuulostaa siltä, että se saattais puhuttaa. Mähän sanoi, vittu. Mähän sanoi. No niin nyt se ei voi enää räjähtää. Nyt siellä on niinku tuhoutunut kaikki mikä voi. Kato yllättävän kauas se heitti näitä osia tästä. Jep. Tääkin jotain tämmöstä sulanut muovia. Kyllä tol vois varmaan pelaa vielä. Se näytönohjaan on ainakin mennyt aivan tuusan nuuskaks. Siis aivan palasiks. Joo. Onkaan tää joku ympäristön suojelurikkomus? Ei tää oo. Ei oo. Ei tää oo. Ei me, siis me ei oikeasti tehty tätä Suomessa. Tää on kuvattu Virossa. Tää on kuvattu Meksikossa ja editoitu näyttää aidolta. Yep. Hyvä Heikki. Juu, tänne ilmestyi palokunta. Hyvä elämä vittuu. Nyt kun olisi Heikillä vielä mikki. No niin, nyt kun sulla olisi ollut se vitun mikki vielä, niin olisi ollut ihan vitun hyvä. Heikki kävi rissaan sen, mutta ei mitään hätää. Alan ammattilaisia niin sanotusti. Täällä kävi vaan tosiaan alan ammattilainen arvioimassa työn laadu. Ja saatiin niinku plussaa green lightiin niin sanotusti, että... Jep, ne lähtee nyt pois, ei tarvita toimenpiteitä, että me ollaan kuulemma hyvin varauduttu. Me ollaan hyvin varauduttu, meillä on täällä kaikki mahdolliset setit ja tälleen. Sitten mä sovin tonkaan, että mä heitän vielä täältä kato... valot päälle, niin sit tiiäks, se tuo sellaista varmuutta ihmisille, että täällä on niinku... Aa! On niinku tiiäks, stuntti menossa. Aivan totta, totta, koska kaksi kameraa ei riitä. Mitä helvettiä? Ei ole meidän koneen päältä! Mitä vittua? Se ei ole meidän koneen päältä! Mitä vittua? Mitä vittua? Tuo! Mitä helvettiä, saatana vittu tällaista. Vittu mä tapaan ton äijän vittu. Tuu tänne siellä, vitun nisti vittu. Saatana. Siis kehtaako? Siis tää äijä. Oh my god. No joo, kuuntele, mä oon ammattilainen tässä. Siis mä pidän käsiä tälleen. Mulla on harmaa paskapillu. Aha, okei. Okay.